Tässä se on tämä mopoilun tulevaisuus. Sähköllä mennään. Toivottavasti mun ääni kuuluu, kun mulla on tämä kypärä, 100 euron kypärä nyt täällä. Pistää tuosta. Tuon voisi ottaa kyllä pois ton äänimerkin, sillä ei mene mitään, mutta yhdellä kärällä on vähän hankalaa ajalla, mutta kokeillaan. Kyllä tää alamäessä ottaa, katsotaan, 60. Täällä on mittari tapissa, eikä ollut iso alamäki. Tässähän mennään jo yli nopeasta. Täällä ei saa ajaksi 50. Nopeus sovittaa tuohon korkeampaan sallittuun nopeuteen. Ja tässä hyvin mahtuu jalat olemaan. Ja mukavasti tuossa lähimmiltä roisteilta suojassa ja on täynnä. Nyt ajetaan hei 500 euron ajot. Tämä maksaa 500 euroa. Saakohan toi polkupyörä mut kiinni. Alamäessä mennään. Tajuukohan se edes, että tässä ollaan sähkömopolla menossa nyt tässä.